En. Mä tulin niin myöhässä tänne ja toinen, mulla olisi pitänyt toinen akku olla, että mä varmasti saan molemmat. Miksi Tommi karta? Terve Tukke! Terve Aare! Oi! Where's the camera? Yes, the camera. Kamera pyörii. Tai ei kamera pyörii, vaan filmi pyörii. Shut this fucking down. Leikataan myöhemmin niinku minun kaula. Howdy. I'm breaking the fucking glue to my head. Oliko tässä tarkoitus kuvata nyt joku juttu sitten tästä? Vaikea mennä sanomaan. Eikö se ollut Tukke tarkoitus sille, että me heitetään sitten se... Haatsi. Jos se onnistuu silleen, että tulisitte tuolta kaikki ja jokainen kertoo, kun mä oon ja mitä tekee bändissä. Ei se kun tullaan jonossa. Niin, et se ei oo jonossa. Ootte te Doors-leffan kahtunut, siinähän yhdessä vaiheessa tehdään näitä. Tuohan Turre tänne tämän torppaan. Mä pääsin päkkärille. Jee! Vituuttu suunnitelma. Tämä on Tukke Romppanen ja tässä on Matias Jönssonen kitaristi Nero. Nerosta kauan. No, kitaristi Hero. Siitäkin vielä kaukana. No, meillä on Aarikas varmaan parikymmentä vuotta reilut tunnettu. Joo, niin se Aatsi on puhunut. Ootko mä puhunut minusta jotain? Mitä olet mennyt sanomatta? Minä olen mennyt sanomatta, sinä olet mennyt sanomatta. Mä rakastan sitä mun autohittaa, joka on hitsannutko mun autoa. Älä nyt vittu vielä kuvaa mitään. Kuvaat sä nyt teitä? Koko ajan. No voi vittu homo. Tämä menee sen... No sä voit tosta haastattele minua vaikka. No hyvää päivää. Miltä tuntuu olla Tukke Romppanen, Kore-doktorin haastattelija ja kuvaaja? Älyttömän hienolta. Ei Miten mitenkään olette... muuten vaan, että mä tunnen Teidän sun. pälli ei sovi, se on liian iso tää yhteenkuva, että nyt pitää ottaa pikkuset zoomia. Mitenkä tämä Elää homma koske niinku siihen, toi? se on herkkä hifi-laite. Ennen vanha oli kato sille, että niinku kammista veivattiin, että sitten alkoi näkemään Tuure Ei kato Roppasen naama. tää on kato hifi-laite, ei niinku sinun Nyt nuoruudessa. se heiluu koko mies! Voi helvet! Mitä vittua mie teen? No. Järkyty. Saanko se Antti tulle tuolta? Se on se Kore-tohtori tuomio. Se näyttää pahoja merkkejä. Mitä vittua tuon melkein? Ei niinku vittu. Vihtori. Vittu. Se on Olisiko se ollut? Vittu jotain lettuja. No kerropa sinäkin Antti ottaa itensä. No, mulla on pieni muna ja karvotus on jäänyt ala-asteelle ja multakin vähän pöhöttää. Where is your prince? Can you tell me? Suurin piirtein tuossa kohdassa. Pikku tötterössä. Pitää kameraa tonne. Alright. There is your prince and what the fucking I doing in This is it. tonight? This is it. Are you going to play bass tonight? Yes, I play basketball for LA Lakers. Basketball. Yes. You have to play bass tonight. Yes. No. Little Brown basketball. James. I Alias. fucking see. Fuck the shit. Faktasi. Come on! Pitäis varmaan laittaa kohta leipossa. Mä luulen, että tää ei ollut ehkä yhtään hyvä asia, että mä tulin tänne takahuoneessa, mutta... No, tämä pyörii koko ajan. Niin minäkin. Tuure pyörii niin kuin tuurilla jalassa. Nyt meni muuten päähän. On tässä Suurin piirtein. ready, mutta kun ei kuulemma päästä laulaa. Niin, kiire on kova. Saatana ei päästä. 10 pistettä. Vaari haluaa liikaa kaljaa.
Minä käyn velottaa tuota sen verran sitten. Tässä on biisilista ja me ollaan Gore-doktore ja me tullaan soittaa tänne tää iltana. Ja tää, mä oon Aatsi, mä soitan kitaraa ja back-vokal. Tommi, rummu. Matias, kitara. Andy, basso ja laulu. No niin, ja mullakin. Mä kerään tämmösiä narmuja. Ihana, kun on joku toisella. Nyt mä mies makuu kerrallaan jo Facebook. Ja vittu mulla on paska mies. Ei sitä käänny. On niin. Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Me menee! Huudanko niin, että kuuluu? Kiitos. Me ollaan Gore-doktori! Vegas Matteus!
Anna uikka. Kiitos. Nyt kun sä saat tarpeeksi ylös. Kaasua, saatana! Onko täällä ketään punatukkaisia tyttöjä, että sä et turviksi? On, helvetin. Sulla on punainen ja mä oon pieni punainen. Miten jos et silleen jotta todella väisut voisin ottaa? Mikä nyt on eropatti, hätäks jos on mun takki. Kylminen ja päältä musta noin, se lisää kiikutusta. Yhdessä vaan, niin mä rupeen sua hakuaan. Kaikenlaisen palo jutut, meikäläisen teostu, niitä takaa mä tuun minkä vaan. On sulla tukka punainen ja mä oon pieni punainen. Miten ois jos silleen jotta takaa väisut voisin ottaa? Mikä nyt on eromatti, ainais jos on mun tatti. Kylminen ja päältä musta ei lisää kiijotusta. Yritän nyt sen vaan, niin mä rupeen sua apulaan. Kaikenlaiset palo jutut meikäläisen teostus, niitä takaa mä tuun mistä vaan. Kaikenlaiset palo jutut meikäläisen teostus, niitä takaa mä tuun mistä vaan. Täällä pitäis saada huikkaa tänne lavalle, täällä kuollee satana ihmiset ja... Mulla on, mutta en mä sulle sitä anna. Luokaa nyt saatana joku tänne viimein. Mäntäpohja. Nahkanuttu taakse ja mäntäpohja. Pysytäänpä sitten näissä seksuaaliasioissa, kun lähdettiin tälle linjalle, niin seuraava kappaleen nimi on Aatsista tippu kypärä. Ei se kypärä. Parempi kypärä kuin pääsee. Tahdon soittaa pakottiin. Mä tahdon soittaa pakottiin. Oi sulle armaani. Saakka sauni kuulai. Sen kautta sulta pystyy. Tahdon soittaa pakottiin. Oi sulle armaani. Saakka sauni kuulai.